Pohjoisnavan tuntumassa Norjan huippuvuorilla ollaan ja etsitään jääkarhuja. Me ollaan täällä tämmöisellä yli 40 vuotta vanhalla laivalla, pienellä porukalla. Kierretään tätä saariryhmää, vuonoja ja etsitään merijäätä. Merijää on sellaista aluetta, missä jääkarhut viihtyy saalistamassa hylkeitä ja muutenkin viettää aikaa tosi paljon meriveden ympärillä. Jääkarhut itse asiassa luokitellaan merinisäkkäiksi, vaikka voisi hyvin maalaisjärjellä ajateltuna ajatella, että ne olisi maaeläimiä, mutta jääkarhut on todella riippuvaisia meriekosysteemistä. Tämä aika vuodesta on semmoista, että täällä pohjoisessa on hyvin valosaa. Muutaman päivän päästä, eli huhtikuun puolenvälin jälkeen, täällä on jo yötön yö ja se kestää useita kuukausia. Silloin aurinko ei ollenkaan laske horisontin alapuolelle ja tietysti ilma alkaa lämpenemään ja meriä alkaa sulamaan. Tällä hetkellä on vielä todella hyvät jääolosuhteet. Me ollaan nytten avomerellä, täällä on tietysti sulaa, mutta kun päästään vuonojen läheisyyteen, me löydetään tiivistä merijäätä ja toivottavasti jääkarhuja ja myös muita arktisen luonnon eläimiä valokuvattavaksi. Hello, my name is Thomas Hellgren. I'm the captain on board this expedition cruise vessel Freya. We are on a polar bear expedition around Svalbard looking for polar bears. My responsibility on board this ship is that I'm overall responsible for the safety and ship's navigation, and to my help I have a chief officer that helps out with navigation, so I do 6 hours on, 6 hours off, and he does 6 hours on, 6 hours off. So a total of 12 hours working time on bridge per day. And our main goal is to find the best polar bears that are here in the area and do it in a safe way for the ship and the passengers on board. Matka starttasi ihan justiinsa. Me ollaan nytten liikenteessä. Lähdettiin tuolta huippuvuorten Longyearbyenin satamasta liikenteeseen. Ja mä voisin vähän esitellä mun kamerakamaa, mitä mulla on mukana. Eli mä oon kerännyt kaiken näköistä mukaan tänne. Voi olla, että suurinta osaa en tuu tarviimaan, mutta parempi olla mukana kuin sitten katoa myöhemmin. Eli tietysti täällä on läppäriä ja kaikkea pientä sälää, mitä sitten voisi tarvita. Ja sitten mulla on pari runkoa, muutamia objektiiveja, 70-200, 35. Sitten itse jääkarhu mahdollisia kuvia varten niin RF800 ja RF400. Ja mulle sanottiin, että mahdollisesti voi lennättää dronea, niin sekin on tietysti mukana. Ja sitten tietysti kaikki muut tarvikkeet rinkassa. Då ska jag... Där är passagerarlistan. Ja. Ja, men då går du ur där. Ja, jag går ut. Du har gjort den. Nej, minimera bara. Minimera. Det är det där strecket. Meidän kaikkien tavoite tällä matkalla on etsiä jääkarhuja. Jääkarhut on ollut nyt tapetilla tosi paljon, erityisesti ilmastonmuutoksen takia. Ja on aito huoli siitä, että miten niiden elinympäristö muuttuu ilmaston lämmetessä. Me tiedetään jo nyt, että jäätikköpinta-alan pieneneminen näillä alueilla vaikeuttaa jääkarhujen saalistamista. Jääkarhu tavallisesti saalistaa hylkeitä jään läpi, mutta täällä huippuvuorten alueella on nyt viimeisinä vuosina alettu havainnoimaan sellaista, että ne on saalistanut huippuvuorten peuroja. Se tarkoittaa sitä, että ilmeisesti jääkarhut pystyisivät jollakin tavalla edes sopeutumaan tähän ilmastonmuutoksen aiheuttamaan paineeseen. Täällä huippuvuorilla elää arviolta noin 1000-1500 jääkarhua, riippuen vähän miten lasketaan.